Joo, kiitoksia ja hyvää iltapäivää minunkin puolestani. Kiitos THL:lle kutsusta tulla paikalle kertomaan Järvenpään tyyliä ja prosessia, miten me hyödynnetään tätä tietoa, mitä me saamme eri tahoilta. Erikoissuunnittelija Tero Seitsonen, lasten nuorten palvelualue ja sivistyksen ja vapaa-ajan palvelualue. Eli kahden palvelualueen esikunnasta ja siellä toimin erikoissuunnittelijana. Tehtäviin on tänä syksynä, tämä on pakko mainita, on ollut isosti koulu- ja päiväkotiverkon valmistelu. Ja sitä kautta on saatu kaikenlaista kuntalaispalautetta, kuinka ollaan onnistuttu hyvin tässä työssä. Mutta ei siitä sen enempää, mutta sillä on varmastikin on vaikutuksia siihen, miten näitä tietoja jatkossa tullaan myös perusopetuksessa hyödyntämään. En siis tule perusopetuksesta, en ole opettajakoulutukselta eikä mitään sellaista, mutta perusopetus on yksi avainalue meidän palvelualueella. Kuulun Järvenpään hyvinvointiryhmään, eli meillä kaupungin johtoryhmä on ohjausryhmä tälle hyvinvointiryhmälle. Ja nyt kun meillä tämä Keski-Uudenmaan sote lähtee ensi vuoden alusta pois, niin meidän hyvinvointiryhmän pitää uudelleen organisoitua. Ja se, mitä esitit, Satu, äsken, niin on varmaan asioita, mitkä meidän pitää oikeasti ottaa huomioon kanssa Järvenpäässä. Järvenpää on 43 000 ja olisiko jo 500. Et me kasvetaan tosi kovaa vauhtia. Viime vuonna 2,5% tuli lisää porukkaa Järvenpäähän. Et se antaa tietynlaisen viitekehyksen, mitä Järvenpäässä tapahtuu. Ja nyt tämä sote-kuntayhtymän irtaantuminen meillä, niin sillä on isot vaikutukset sitten tähän muun muassa hytetyöhön. Sillä on vaikutuksia paljon muuhunkin, mutta haastaa meidät todellakin. Ja sitten mennään ehkä asiaan. Pyydettiin konkreettista, että miten me hyödynnetään näitä tuloksia, mitä me saadaan sieltä, täältä ja tuolta. Ja mä aion nyt pysyä konkretiassa. Mä kerron sen prosessin, miten me on käsitelty esimerkiksi kouluterveyskyselyä Järvenpäässä. Nämä on 17 kyselyt, eli ne tuli kuntaan käyttöön syksyllä 17, eikö vaan? Niitähän siellä tietysti odotettiin kuin lapset joulua, että koska meille tulee nämä tulokset. Mun on pakko katsoa, kun mulla ei ole mitään paperia, mä en niin hyvin muista mitä. Oho. Haluaisitte tekin nähdä sen vai? Piuha. Toi lähti, kato. Oi. Kato nyt. Sähköiskuja. No niin. Mä seisonkin tässä. Sun kannattaa seisoa tässä sitä näköjään. Tässä takana. Täällä on nyt todellinen tekniikan asiantuntija taas yhdistelemässä piuhoja. Yykaa ja tulee valo. Noin. Yes. Hyvä me. Tästä me päästään asiaan nyt sitten. Eli kun me saatiin ne, silloin puhuttiin vielä kuntakohtaisista tuloksista, niin me käytiin, itse asiassa tässä piti olla toinenkin henkilö mun mukana esittelemässä näitä asioita, niin käytiin Anun kanssa kaikki, koko nelosvitosten patteri, 89, lukio ja toinen aste. Joka kysymys me hajotettiin tilastokuution kautta tällaisiin hässäköihin. Ja me otettiin sinne nämä meidän rakkaat viholliset meidän verrokkikunniksi. Ja itse asiassa olemme mielestäni toimittaneet nämä materiaalit myös meidän lähikuntiin, että heidän ei tarvitse tehdä tätä samaa työtä. Siellä oli Excel-taulukkoa, siellä oli pylväitä. Keski-Uudenmaan kunnat oli ne, mitä vertailtiin, ja sitten aikavertailuja tehtiin niistä, mistä ne oli mahdollista tehdä. Eli tämä oli se ensimmäinen iso juttu, mikä me Anun kanssa valmisteltiin. Sitten siitä seuraava ehkä vähän meni aikaa jo eteenpäin, niin saatiin niitä koulukohtaisia tuloksia, ja nehän sitten kiinnosti tietysti meidän kouluja.
Samalla lailla ne laitettiin taulukoihin. Tässä taisi olla Anun työpanos se suurin, että hän teki nämä koulukohtaiset tulokset. Ja ne vietiin sitten ensiksi perusopetuksen johtoryhmään. Ja siellä nostettiin niitä juttuja, mitkä sieltä Anu oli jo omassa työssään, tai siinä kun hän kävi niitä läpi, niin pystynyt nostamaan niitä huomioita esillä. Sitten oppilashuollon ohjausryhmää vietiin niitä pureskeltavaksi. Ja sitten tietysti koulukohtaisesti ne käytiin läpi koulujen omissa johtotiimeissä tai ryhmissä, mitä niitä on. Vanhempain iltoihin vietiin tuloksia ja niitä esiteltiin myös siellä. Se, että me saadaan nämä koulukohtaiset tulokset, on äärimmäisen hyvä. Jos me katsotaan niitä järvenpäätason tuloksia ja me huomataan, että siellä jossain vähän käppyrät nousee, niin me ei osata vielä kertoa, että mistä se välttämättä johtuu. Kun me saadaan se koulukohtainen tulos, niin me osataan heti sanoa, että aha, se johtuu tuolta ja tuolta koulusta. Ja sitten me voidaan keskustella sen koulun, vaikka oppilashuoltohenkilöstön kanssa, että onko, jos se nyt on vaikka päihteisiin liittyvää juttua, niin onko se näkynyt siellä arjessa. Usein se on näkynyt siellä arjessa ja silloin siihen pystytään tekemään täsmäiskuja. Eli se, että me saadaan nämä koulukohtaiset tulokset, on äärimmäisen tärkeää näiden tulosten hyödyntämiseen. No ei se riittänyt, että me esiteltiin niitä perusopetuksen eri kokouksissa, vaan että kun me oltiin se kuntakohtainen raportti saatu valmiiksi, niin me vietiin ne meidän lautakuntiin, eli kahteen eri lautakuntaan, lasten ja nuorten sekä sivistyksen ja vapaa-ajan lautakuntaan. Ja tässä pitää kiittää THL. He tulivat lautakuntakokoukseen mukaan kertomaan niitä tuloksia, avaamaan niitä tuloksia, että mitä siellä taustalla on oikeasti. Miksi joku kysymys on tehty niin kuin se on kysytty? Ei me osata siellä kunnassa vastata välttämättä niihin taustoihin ja historiaan, miksi tätä kouluterveyskyselyä tehdään juuri näin. Ja se oli äärimmäisen hyvä keskustelu. Täällä itse paikalla on edustaja, joka raahautui Järvenpäähän pimeänä syysiltana, niin kertomaan näistä asioista. Mutta siitä saatiin kuntapäättäjiltä tosi hyvää palautetta, että ei ole vain meidän suulla, vaan että siinä on myös THL kertomassa sitten. Ja sama ollaan mietitty nyt Tea Viisarin tulosten kautta, että sitä päivää ei ole vielä vaan saatu lyötyä lukkoon, mutta että ihan vaan vinkkinä, ei kannata yksin yrittää kaikkia analysoida ja miettiä, että miksi näin kysytään. No sitten Järvenpäässä nuorisovaltuusto käsitteli tuloksia, palvelualueiden johtoryhmät tai johtoryhmä käsitteli, kaupungin johtoryhmään ne vietiin. Sitten erilaisissa moniammatillisissa työryhmissä näitä tuloksia käytiin läpi. Ja samalla heti haastettiin vaikka poliisin edustajaa, että meillä näkyy tilastot tällaisina, miten se näkyy teidän arjessa. Ja se keskustelu oli tosi hedelmällistä. Ja siitä päästiin eteenpäin ihan yhteistyöhönkin tietyissä asioissa. Ja näissä moniammatillisissa ei nämä nyt varmaan ole mitenkään uusia, että siellä on nämä tietyt tahot edustettuina. Se, mikä pitää sanoa tuosta meidän lukion osalta, niin meillä on iso yksi lukio, jossa on 1000 oppilasta suunnilleen, niin meidän ännä jäikö se jopa alle 100. Et siellä oli teknisiä ongelmia, lukion tuloksia me ei ole pystytty viime kouluterveyskyselystä on hyödyntämään laisinkaan. Varsinkin poikien osuus jää usein niin pieneksi, että sitä ei pystytty nostamaan ollenkaan esille. Et se on ainoa niin kun huono juttu tässä viime kouluterveyskyselyssä. Ja nämä oli päättäjille esimerkiksi tosi havainnollistavia nämä aikajana tarkastelut, miten meillä erilaiset ilmiöt on kehittynyt vuosien aikana. Mitä me sitten niillä tuloksilla ollaan tehty? Tämmöinen Lape Uusimaa-hanke on ollut täällä loppuun tämän vuoden loppuun mennessä. Varmaan siitäkin ihmiset ovat hyvinkin tietoisia. Mutta siellä hankkeen sisällä valittiin kouluterveyskyselystä 11 hyvinvointia kuvaavaa mittaria.
jota lähdetään Uudellamaalla nyt sitten seuraamaan. Ja se, että ei oteta niin sanottuja pahoinvointimittareita, vaan että pyritään ottaa niitä, jotka oikeasti kuvaa sitä hyvinvoinnin kehitystä ja hyvinvoinnin näkökulmasta. Tässä tuli jo kaupunkistrategia-sana useamman kerran edellisessä esityksessä, niin nämä tulokset on ollut myös mukana siinä, kun me on mietitty Järvenpäähän uutta kaupunkistrategiaa. Eikä tässä vielä kaikki. Sitten kun mennään oikeasti sinne oikeasti konkretiaan, että mitä nämä tulokset on meille kertonut, niin tuossa on jotain nostoja. Eli tämä työpari Anu, jonka piti olla täällä, niin hän on perusopetuksessa hankeasiantuntijana ja hän olisi osannut kertoa näistä hankkeista ja niiden sisällöstä paljon tarkemmin, mutta kouluterveyskyselyssä kysyttiin sitä kouluruokailua, niin meillä kehitettiin maistuva kouluhanke, joka ei ole vain sitä, että ruoka maistuisi paremmalta, vaan että se on se kouluruokailu kokonaisuudessaan ja sitä mietitään sen kehittämistä. Ja siinä osallistetaan lapset ja henkilökuntaa ja niin edelleen. Sitten tuonne ehkäisevän päihdetyön puolelle erilaisia koulutuksia perusopetukseen. Tuossa on niitä tahoja, jotka on pitänyt niitä koulutuksia. Ja tässä on ollut isona työparina niin vanhempainverkosto. Sitten meidän päättäjät halusi, että koulukiusaaminen Järvenpäästä lopetetaan kokonaan. Ja tuloksethan kertovat sen, että meidän koulukiusaaminen Järvenpäässä on vähentynyt, eikä ole mitenkään hälyttävällä tasolla. Me järjestettiin tämmöinen kiusaamisen vastainen ilta Järvenpäässä. Päättäjät halusivat, että tämmöinen järjestetään. No mehän järjestettiin se. Sinne tuli kuntalaisia, sinne tuli ulkopuolisia puhujia, oliko heitä 4 vai 5 kappaletta. Ilta onnistui hyvin ja siitä syntyi sitten tämmöinen kiusaamisen ehkäisyhanke K0, jota tehdään aseman lasten kanssa yhdessä. Älkää hirveästi kysykö hankkeiden sisällöstä. Voitte laittaa sähköpostia mulle, niin mä hankin teille vastauksia. K0. Sitten meillä on Järvenpäässä tämmöisen, se menee osallistavan budjetoinnin alle, tämmöinen lasten ja nuorten ääni. Eli perusopetuksen oppilaat kokoontuvat kerran vuodessa ja ne on koulussa oppilaskunnat miettineet. Heillä on tietty määrä rahaa ja he saavat pohtia, mihin sitä rahaa voitaisiin käyttää. Niin niitä budjetointin kohteita pyrittiin nostamaan myös näiden kyselyiden tuloksista esiin. Ja tämä idea tuli tuolta meidän nuorisovaltuustolta. Tuossa vain esimerkkinä se, että mitä kaikkea etusivulle nyt sitten saatiin tähän kouluterveyskyselyyn liittyen. Tuolla on se kiusaamisen vastainen juttu. Siellä on tuttu koira päässyt tuonne kuvaan. Me tehtiin julisteita, joita laitettiin koulujen, peruskoulujen vessoihin ovien sisäpuolelle, että kun on hirveän hankala ottaa vaikka se kuraattorin tai psykologin numero jostain sillä, että muut näkee, kun se on vessassa, sulla on se oma yksityisyys, niin sä voit ottaa tuosta vaikka kuvan ja sitten olla yhteydessä kuraattoriin. Kiusaamisen vastainen ilta oli läppä, oli vai oliko, niin ja hashtag oli siinä alussa. Siinä on tavallaan koontia siitä, että mitä kaikkea ja mitä olemme tehneet. No sitten mä vähän listasin noita ajatuksia, hajatelmia, niin se oli tosi iso puristus se purkaminen ja se analysointivaihe. Että siihen pitää löytää resurssikunnasta, jos me halutaan oikeasti niitä tuloksia hyödyntää. Ja pakko oli laittaa tämä yhteistyö teidän kanssa, että uskaltaa kysyä siltä THL:ltäkin apua, jos ei itse osaa. Jatkossa Järvenpäässä tullaan pohtimaan osallistavaa budjetointia enemmän, millä tavalla se meillä nimetään, mutta idea on osallistavan budjetoinnin idea.
Ja täältä varmasti saataisiin niitä noita ajatuksia sinne sitten, että mihin sitä voitaisiin kohdentaa. Jonkun pitää varmistaa, että se tieto menee myös alaspäin. Se ei riitä, että se jää sinne johtoryhmätasolle. Ne pitää viedä työyksikkötasolle ja siellä se oikeasti se arki on ja ne ilmiöt näkyvät, niin se on tärkeää. Viestintäsuunnitelma, toi tuli varmaan sen takia, kun kouluverkossa meitä parjattiin, että me ei ole kerrottu asioista. Niin lisäsin sen tähänkin, että tähänkin varmaan ihan hyvä laittaa. Toi, että meillä on alakoulu mukana ja nyt on mielenkiintoista sitten 21, kun 17 alakoulussa vastanneet on yläluokalla, 8-9 luokalla, niin siitäkin ehkä saadaan jonkinlaista uutta tarkastelukantaa. Ja oli ilo työskennellä Tilastokuution kanssa. Me ainakin koettiin oikeasti, että se oli hyvä työkalu, minkä THL oli kehittänyt. Nyt rupeaa varmaan aika loppuun. Mun piti tehdä joku tämmöinen, niin vähän lapee viitaten, niin voisiko miettiä valtakunnan tasolla, että otettaisiin 10 hyvinvointiindikaattoria kouluterveyskyselystä yleiseen seurantaan ja niitä seurattaisiin. Jokainen kunta on ottanut omiansa, mutta mä en sano kumpaa mä vastaisin. Tuonne kun laittaa sähköpostia, niin mä vastailen sitten hankkeisiinkin. Kiitos Tero. Terolle aplodit.